Ja nämä palkinnot tulevat sitten luovuttamaan KTM Nordicin toimesta Kimmo Hurri. Ja Jaro Sihvonen. Jaro, pakko kysyä, mistä tämmönen idea? Aika kova panostus kuitenkin, 500 € joka luokkaan, lahjakorttistipendiä ja 9 palkittavaa. Aika kova satsaus. Joo, kauden alussa mietittiin, että voittajat saa aina pokaaleita, voittajat saa sponsoreita, mutta sieltä Varkalta löytyy kuitenkin semmoisia ihmisiä, jotka on aina iloisia, haluaa auttaa muita ja edistää tätä meidän lajia, niin näitä ihmisiä me halutaan muistaa. Näin. Pidemmittä puhetta. Lähdetään liikkeelle, julkistetaan nämä valinnat, jotka siis on tehty niin, että jokaisesta luokasta SM-kisoissa ja liigakilpailuissa kilpailun järjestävä kerho on valinnut aina luokkakohtaisesti tuon kilpailijan, joka on saanut KTM Fairrider-pisteen ja pisteet sitten ynnätty yhteen. Ja aloitetaan luokista pienemmästä päästä. MX65 luokan KTM Fairrider 2010 on Matias Murto. Näin. Pokaali ja 500 € stipendi KTM jälleen myyjille. Eteenpäin seuraava luokka MXCC ja MXCC-luokan KTM Fairrider 2010. Hän on Matias Latvala. Ja luokissa eteenpäin menemme. Näin, hyvät naiset ja herrat, siinä luokittain KTM Fairrider 2010 pilotit. Homma juoni siis se, että liiga- ja SM-kilpailun järjestäjät ovat heidät valinneet ja jokaista kisasta kun valinta on tehty, pisteet on kauden päätteeksi ynnätty yhteen. Perusteluina tosiaan se reilun pelin käyttäytyminen siellä kilpailupaikoilla ja tosiaan kaikille pokaalin lisäksi 500 € riihikuivaa valtuutetuille KTM jälleenmyyjille KTM tuotteisiin. Vielä kerran aplodit näille esimerkillisille urheilijoille.